tuttu paikka. Moro ja tervetuloa uuden videon pariin. Viime vuonnahan mulla jäi tää kyseinen monttu aika hyvinkin kesken. Ei vaan löytynyt miehestä enää puhtia reissun lopussa jatkaakseen. Mut mun onneni on, että tää on odottanut täällä nyt tän kauden alkuun ja päästään nyt tänään jatkamaan siitä, mihin viimeksi jäätiin. Ja se, mikä mua tässä viime kerralla alkoi oikein erityisesti kiinnostamaan, on tää iso kivi tässä. Tarkemmat taustat kiven kiinnostavuudesta selviivät edellisen vuoden kaivauksista. Laitan tähän ruutuun linkin kyseisiin videoihin, mikäli oot kiinnostunut käymään ne katsomassa. Aiemmin tutkin kiven alta löytyvää maata 2 eri puolen otoksina, mutta tulokset jäi kummastakin laihoiksi. Toki kaivettu maamääräkin oli suhteellisen pieni. Sehän me jo tiedetään tästä paikasta, että kovassa se maa on. Joten ei muuta kuin lapio heilumaan. Aika lailla sama linja näyttäisi pitävän kuin viime vuonna. Eli tästä kiven takaa, niin täällä niinku ulkokaarteen puolella hyvinkin vahvaa tuollaista niinku murenevaa kalliopintaa, aivan harmaata, vähän niinku jopa saven sekasta. Ja sitten taas täällä sisäkaarteen puolella aivan tuommoista punaista soraa. Jännä, miten näinkin lähellä samassa montussa voi olla 2 näin hyvin eri sorttista maata. Rännitykseen lähdin siltä pohjalta, että tällä kertaa syventäisin monttua tasaisesti molemmilta, selvästi erilaisilta puolilta. Otin siis rännitykseen mukaan niin punertavaa soraa montun sisäkaarteen puolelta, kuin myös harmaata, lohkeavaa rapakalliomaista puolta. Rännitys itsessään sujuu mukavasti, ämpäristä soraa veden virtaukseen hiljalleen kaadellen. Huomasin tässä selvästi soraämpäreiden olevan käytännöllisempää rännitettävää, sillä irtonainen ja pyöreä sora juoksi rännistä helpommin lävitse, kun puolestaan liukkamaiset kalliosta rapautumisen myötä irronneet terävät palaset. Ei tää kullankaivu liian vakavaa parane olla. Tässä tuppaa aina joko joku paikka vähän vuotamaan, ränni olen painunut hieman vinoon kesken tarkan puhdistustyön, ja jos mitä kaikkea muuta mahdollista. Aika kiva, kun tuli pikkasen aurinko esiin. Meinas ruveta olemaan jo aika tosi kylmä. Mulla oli pakko hakea pitkät housut alle ja vetää villapipo päähän välissä. Ei se paljon 7 asteesta tainnut poiketa. Nyt tarkenee. Ainakin toistaiseksi. Ensimmäinen rännitys. 20 ämpäriä laitettu rännistä läpitte. Ja sitten aloitettaisiin seuraavaa erää. Villapipa palasi päähän, kun aurinko meni pilveen ja koillisesta tuulee niin maan perhana on pirusti.
Vaikka lähtökohtaisesti oli tarkoitus kaivaa tasaisesti koko montun pohjaa syvemmäksi, niin ei aikaakaan, kun jo huomasin kaivavan käteni jo kaartaneen voimakkaammin montun soraisammalle puolelle. Sorapelin edettyy noin lapionterän verran, alkoi se selvästi muuttumaan. Vastaan tulikin kova savi, jonka päällä sora oli levännyt. Savi oli kovaa ja paikotellen tuntui, kun se olisi ollut jopa kalliomaisen kiinteää. Rihlamainen, kurun myötäsuuntaan juokseva muoto herätti kyllä mielenkiintoni. No niin, nyt on monttu siinä mallissa, mihin se saa tällä reissulla jäädä. Sillä montun pohjasta löytyy aika mielenkiintoinen rihla. Se on tuollaista niin kuin olisi saven kaltaista, mutta sitten kuitenkin kiveä. Tossa kohtaa näkyy reuna, missä mentiin soran puolelle ja sorakerros loppui tossa. Elikkä jotakuinkin 2-30 senttiä oli paksuus. Mielenkiintoinen löytö. Sitten vielä ränni käyntiin, niin päästään näkemään tämä. Tää onkin hyvin mukavaa tässä perinteisellä puurännillä rännitellä, kun tässä on kaikki työ jo takana päin. Nyt voi vaan nautiskella rännin solinasta ja tässä ei ole sellainen niinku teollisen suorittamisen tunne, eikä oikeastaan kyllä edes mikään tarve. Hiljalleen ämpärit rupesivat käymään vähenemään päin. – 50 ämpäriä. Puoli kuutioa rännin läpi ja päälle sivuun nostellut kivet. Eiköhän se riitä meille tältä päivää. Aika täydellistä. Katsotaan ylin matto, löytyykö mitään suorilta. Tarkennetaan vikkasen. Ei nyt ainakaan näy mitään suorilta silmille pomppaavaa. Voi voi. Kyllä mua nyt vähän jännittää tää paikka. Jännitys yltyi mattoja puhdistaessa. Koitin silmämääräisesti katsastella, olisiko näkyvämpiä kultahippuja matoissa nähtävissä.
Mustaa hiekkaa matoissa oli hyvinkin tallella, eli teoreettisesti mahdollisuus olisi, että kultahippujakin olisi painautuneena hiekan joukkoon mattojen pohjalle. Nämä tosin olisivat varmasti aivan pieniä, hengettömiksi kutsuttuja, mikäli niin olisi. Ei ole todellista. En käsitä. Nyt olisi varmaan kyllä perustetta sanoa, että mä luovutan tämän montun kanssa. Mutta en mä kyllä tiedä, onko se vielä luovuttamisen paikka. No, eipähän tuollekaan nyt kyllä mitään voi. Nyt sen ainakin tietää, että siinä kohdalla ei ole kultaa. Tai ei ainakaan meikäläisen haaviin tarttunut. Tähän videoon päättyy vuoden 2025 kullanhuuhdontakausi. Tämä viimeisin paikka, jonka varaan sen viime vuonna löytäessäni olin laskenut suuriakin todennäköisyyksiä, ei vieläkään päästänyt meitä nauttimaan teoriamme tuottamista tuloksista, vaan likimain osoitti meille, että kuvitelmamme saattavat joskus perustua vain vahvaan harhaan. Vielä tämän perusteella en kuitenkaan tee johtopäätöstä, onko paikka lopulta vain kaivajansa palkitsematon, vai vaatiiko se vain vielä enemmän työtä ja yritteliäisyyttä, että paikan todelliseen luonteeseen on mahdollista päästä käsiksi. Kuitenkin, kausi antoi riittävästi tulosta osoittaakseen, että minulla olisi vielä paljon nähtävää ja ymmärrettävää. Kauden aikana olin päässyt jatkamaan aikaisemmin avaamieni kaivuupaikkoja, joissa sain syventyä tutkimaan viime kerralla löytämieni erikoisuuksia. Pääsin myös avaamaan aivan kokonaan uusia kaivantoja, tarkasteltuani seutua ensin uusin näkökulmin. Tämän myötä tulin osin myös yllättyneeksi löydöistäni, saaden lisää pohdittavaa odottaessani seuraavan kauden alkua taas pitkän talven yli. Pääsin myös syventymään tarkemmin näihin uusiin ajatuksiini kullankaivuusta, ainakin sen verran, että sain todeta uudenlaisen ajatustyön tuottaneen vaskooliini mukavan keltaisen rykelmän. Mutta entä se kauden tulos? Kyllähän tältä kaudelta, kaikesta huolimatta, sain palata kotiin pienen keltaisen hymyn kerran. Se on moro.